Tervetuloa uusi studioon. HJK tiedotti hetki sitten kovasta ratkaisusta. Sixten Boström saa lähteä tilalle Mika Lehkosuun 2,5 vuoden sopimuksella. Meillä on ilo ja kunnia saada Jussi Kynä-Leppälahti, urheilulehden uusi jalkapalloanalyytikko. Niin Jussi, voiko tätä pitää yllätyksenä tätä HJK:n ratkaisua tässä kohtaa? No, ei sitä kyllä millään muotoa yllätyksenä voi pitää. Tietysti niin kuin aina tällaisissa valmentajavaihdoksissa niin ajoitus ja kaikki, että se tulee nyt tässä niin kuin alkukaudesta, niin totta kai se on iso uutinen, mutta ei sitä kyllä niin kuin yllätyksenä voi pitää. No mikä oikeastaan koitui tuon Boströmin kohtaloksi, että lehdistötilaisuudessa painotettiin sitä, että ongelma ei niinkään ollut tulokset, vaan se pelin taso? Joo, siis kyllähän tässä on selkeästi niin kuin kyennyt tavallaan HJK-hallinto niin kuin riisumaa kaiken sellaisen niin kuin vastustajat ja tulokset pois ja katsomaan vaan sitä peliä itsessä ja sen pelin niin kuin kehittymisen trendiä. Ja tavallaan tämä on niin kuin hyvä osoitus siitä, että miksi ylipäätänsä jalkapalloseuran hallinnossa pitää niin kuin perillä olla siitä pelistä ja tavallaan riisua siitä kaikki muu pois ja katsoa sitä. Ja nyt HJK on niin kuin seurana on selkeästi astunut Aki Riihilahden aikaan. Kyllä. Mitä oikeastaan justiin tämä ajankohta kertoo tästä HJK-ratkaisusta? Se oli kuitenkin semmoinen ajankohta, että muutoksia ehtii vielä tehdä, niin se varmasti on osoitus siitä, että Riihilahti näytti, että hän on valmis tekemään koviakin ratkaisuja. On joo, ja nythän niin kuin oleellista varmasti niin kuin tämän kauden, no 2,5-vuotinen sopimus tietysti on, että siinä tulee pitkä prosessi, johon uskotaan, mutta varmasti niin kuin tämän kauden europelien kannalta se ajoitus oli niin kuin hyvä, koska tässä on kuukausia vielä aikaa ja totta kai tutkimuksetkin on niin kuin osoittanut, että lyhyellä aikavälillä valmentajavaihdossa saa aikaa sellaisen niin kuin pienen lyhyen jänteen vaikutuksen, mutta sitten tavallaan niin kuin kuukausien aikana ennen europelejä, niin siinä saadaan se valmentamisen vaikutus jo aikaa. Ja se oli niin kuin hyvä asia, että se tuli tässä vaiheessa tietysti HJK:n kannalta, että se vaikutus saadaan europeleissä jo ehkä näkymään sitten. No Boströmiä arvosteltiin paljon tuosta tavallaan hyökkäys kolmanneksen mielikuvituksettomuudesta ja ei oikein löytynyt keinoja niin kuin siellä tuolla materiaalilla, kuitenkin suomen kentälle täysin ylivertainen materiaali, niin mikä se ongelma siinä oli, että mikä siinä niin kuin pelirakenteessa silloin, siinä kohtaa mättää? No varmaan ylipäätänsä se, että oli hyvin vaikea itse asiassa nähdä, todeta HJK:n pelissä olevan sellaista niin kuin systematiikkaa ja rakennetta. Että nämä nyt on niin kuin trendisanoja, mutta hyvin konkretian tasolla esimerkiksi voitiin todeta jo alkukauden niin kuin veikkausliigapeleissä, että hyökkäyspeli oli sit pelirakentelu tai ylempä murtautumisvaiheessa, niin pelaajien etäisyydet, usein pelaajat jäi vähän niin kuin tällaisiksi yksinäisiksi saarekkeiksi ja joutui sellaisen niin kuin ison stressin alla pelaamaan ja tekemään monia niin kuin tällaisia asioita kentällä, mihin tavallaan niin kuin se joukkueen tuki ei antanut, se rakenne ei antanut siihen niin kuin jeesiin. Hyvin paljon nämä ongelmat sitten tietysti kuvastuu hyökkäyspelissä, koska tavallaan Veikkausliigassa vielä niin kuin pelaajamateriaali nyt on aika niin kuin ylivertainen siinä, niin tavallaan nämä tällaiset yksilöiden niin kuin peräkkäiset loistavat suoritukset sitten niin kuin antaa anteeksi valmennukselle, mutta sitten tavallaan kun mennään Eurooppaan, niin tämä tällainen rakenne siinä itse pelissä ja se tavallaan, että pelaajat koko ajan pelaa 3-4 pelaajaa pelaa yhteistyön peliä, niin se on sitten, kun mennään sinne Euroopan tasolle, niin se on äärimmäisen tärkeää. Toisaalta on sanottava se, että kertooko se hyvää Veikkausliigan tasosta, että nyt niin kuin alkukausi on tuloksellisesti ollut niin kuin vaikea ja Lahti-peli, nämä voittopelitkin, mitkä on ollut, niin on ollut niin kuin nihkeitä ja vaikeita ja vastustajat on tavallaan pystynyt jo niin kuin vähän pysäyttämään sitä yksilöiden jalkapalloa. No, HJK:ta on kritisoitu myös siitä, että vaatimustaso ei ole ehkä ollut sitä, mitä se on ollut. Niin oliko sekin yksi tekijä, mikä kaatoi Boström, että hän ei ehkä saanut näitä kokeneita pelaajia vaatimustason ulkopuolella? Varmasti niin kuin pelaajamateriaali, taustat, muukin. Niin kuin kyllähän sen siinä huomaa sen prosessin aikana, jos se peli ei kehity ja tavallaan ne tulokset ei puhu puolestaan. Mutta hyvin vaikea sanoa niin kuin sinne kopin sisälle, että mitä kokeneet pelaajat ajattelee ja näin, mutta varmasti niin kuin
niin kuin näin. No mitä toi sanoit just, että hyvä asia Veikkausliigan kannalta, että kertooko tämä myös siitä, että tavallaan peluuttajatyyppinen valmentaja, niin tämmöiset heidän aika on ohi Veikkausliigassa, että nyt täytyy olla jo pelikunnossa, että tällaisellakin materiaalilla ei pärjää. Niin, tässähän on jo kaksi valmentajaa saanut potkut Veikkausliigan alkukaudesta, että en tiedä niin kuin mitä se isommin kertoo, mutta että varmasti niin kuin nyt etenkin HJK:ssa niin astuttiin tavallaan tällaiset niin kuin peluuttaja managerin aikakaudesta itse asiassa tällaiseen niin kuin pelin kehittäjän vaiheeseen, et hyvä asia Veikkausliigalle tietysti, että niin kuin me ylipäätänsä pohditaan sitä valmennuksen laatua, mikä se siinä omassa seurassa on ja näin, ja sitten tehdään ratkaisuja sen mukaan. Viimeinen kysymys, niin mihin tämä jättää tavallaan Sixten Boströmin nyt valmentajamarkkinoilla, että hän tuli isolla hypellä Suomeen ja hänestä odotettiin tavallaan HJK:lle semmoista tietynlaista pelastajaa ja viemään tavallaan se seuraava askel eteenpäin. Se jäi ehkä ottamatta, Suomen mestaruus tuli, mutta miten luulet, että Boströmin osakkeille valmentajamarkkinoilla nyt käy? Niin, Kuopiossahan on, ei vaiskaan. Se on vaikea sanoa, että HJK:n valmentajan paikkahan on niin kuin tuulinen. Se on äärimmäisen vaikea paikka olla tuollaisen niin kuin tavallaan suomalaisen jalkapallon lippulaivan valmentaja. Kyllähän Boströmillä sekä pelaajauralta että nyt jo lyhyeltä niin valmentajauralta on henkilösuhteita eri organisaatioihin ja jopa länsinaapuriin. Kyllähän se voi olla, että hänelle työtä löytyy. Vaikea sanoa, mutta varmastikin niin kuin Boströmin kannalta on äärimmäisen tärkeää nyt käydä tämä mennyt aika läpi, katsoa vähän niin kuin riisua tavallaan kaikki se stressi siitä pois, katsoa sitä hänen prosessia ja sitten tietysti aika kertoo, että pystyykö hän siitä sitten kehittyä valmentajana. Kyllä, kiitos Kynä. Tervetuloa taas mukaan. Kohta puhutaan lisää Mika Lehkosuosta ja minkälaisia muutoksia häneltä on syytä odottaa. Tervetuloa taas mukaan.